Ei se oikein siellä se on. Joo, mä just sain tietää, tuli viestiä tässä ennen kuin lähdin tänne. Että saa kirjoittaa sanaa ja laittaa siitä joku kuva, että mun voisi jotain mukaan lähti lenkiin. Hei! Tervetuloa kaikille tänne Trinet muistotilaisuuteen. Mä pyytäisin, että koska meillä ei ole mitään äänentoistoa ja teitä on aika paljon, niin nyt on hyvä hetki ottaa muutama askel tänne päin, niin että varmasti kuulette minut ja varmasti näette sitten loppuohjelman tapahtuessa hieman enemmän tänne päin. Tervehdys tosiaan kaikille, joiden kanssa ollaan ehkä jo osan kanssa jo tavattu ja osan kanssa ei. Mä oon Anni, mä oon yksi Yhden tähden liikkeen edaattoreista ja me toimitaan tässä yhdessä Henrin kanssa tällaisina tämän tapahtuman seremoniamestareina, voisi sanoa. Ja ainakin omaa sydäntäni lämmittää suuresti nähdä näin suuri väkijoukko kokoontuneena yhteen tänne keskelle Teekkarikylää. Ja tällaisissa tilanteissa mielestäni Otaniemen yhteisöllisyys oikein loistaa. Idea tästä muistotilaisuudesta syntyi itse asiassa jo helmikuussa, kun juurikin Henrin kanssa istuttiin edustajiston kokouksessa ja pohdittiin, kuinka paljon tämä koko asia on vaikuttanut meidän yhteisössä ja näkynyt. Ja lopulta päädyttiin, että halutaan jättää siitä myös tänne joku tämmöinen pysyvämpi jälki, jonka myötä myös tämmöinen muistotilaisuus siihen kylkeen tuntuu oikein sopivalta. Me ei ehkä silloin vielä ajateltu, että tämä muistotilaisuus tosiaankin saavuttaisi näin suuren yleisön ja ollaan tosi kiitollisia siitä, että teitä on täällä näin paljon. Skumppa valitettavasti loppui, mutta voitte katsoa, jos siellä on vielä alkoholitonta versiota jäljellä.
Seuraavaksi pääsette kuuntelemaan muutamaa puhetta ja esitystä, ja tilaisuuden loppupuolelle on myös jätetty aikaa vapaalle sanalle ja esityksille, mikäli jotkut yleisöstä sellaisia ovat valmistelleet. Mutta sitä pidemmittä puheitta toivomme tänne yleisön eteen Sakari Ropposen, AY:n hallituksen puheenjohtajan vuosimallia 2025. Kiitos ja kiitos kaikille, jotka on tänne saapunut. Viime vuoden paras vastuuni oli olla päättämässä 40-vuotista kestänyttä opiskelijaverkon toimintaa. Kaikki, jotka tänne ovat tulleet, varmasti myös tunnistaa sen merkittävyyden meidän historiassa. Tuskailin tämän päätöksen kanssa. Kai tämä ylppöskuntamme edistyksellisyyden kulmakivi on yhtä rakas ja tuttu muillekin kuin minulle, joka oli vuonna innokkaana ihmetellyt paikallisen verkkoliikenteen rakennetta ja tilastointia suoraan verkkosivuilta, jossa ne oli helposti saatavilla. Oma paikallisverkko, jonka kapasiteetti, häiriötilanteet ja ominaisuudet olivat julkisesti jaossa verkkosivuilla. Se oli suorastaan huumaavaa teknisistä detaljeista kiinnostuneille. Tässähän oli läpinäkyvyyden pilari ja paikka opetella sekä tutkia verkkoliikenteen tarpeita. Se oli Fuchsin silmin aivan ilmiömäinen kokonaisuus. Viime vuonna valitettavasti, kun lähdin selvittelemään asiaa, tämä visio osaltaan särkyi. Kun totesin, että nykyopiskelijat, ne polvet, joita koin, että pitäisi olla eniten kiinnostuneita ja saada eniten irti tästä kokonaisuudesta, he eivät ole hetkeen tehneet aktiivisesti töitä sen parissa tai olet kovinkaan tietoisia sen olemassaolosta ja mitä kaikkea se vaati sen ylläpito. Mitään tietämiä niin kurssiharjoitteita tai tutkimusyhteistyötä ei aallon aikana ollut Trinetin kanssa ollut. Ja enkä saanut ihan selville, että oliko aikaisemminkaan mitään merkittävää tutkimusyhteistyötä ollut. Tai vähintäänkin silleen, että oltaisiin kursseja järjestetty yhdessä. Kysytessäni vertaisiltani mietteitä Trinetistä huomasin nopeasti viime vuonna, että Trinetistä oli tullut lähes tuntematon monen mielessä nykyyhteisössä. Se suretti minua syvästi. Jos kyseessä ei ollut tietotekniikan pää- tai sivuaineopiskelija tai muuten verkkoliikenteestä kiinnostunut, ei välttämättä ollut kuullutkaan Trinetistä. Näin se kuuluukin olla hyvän internetin osalta. Niin kuuluukin. Puhumattakaan niistä kaikista muista ominaisuuksista, mitä nimenomaan meidän Trinetistä oli saatavilla ja mikä siitä erityisen. Aiheesta kiinnostuneillakaan ei välttämättä ollut enää suoraa vihkyytymistä, että mitä kaikkea siihen liittyy. Verrattuna omaan huksivuoteeni 2018 kiinnostusta ja tietoisuus asian tiimoilta oli muuttunut jo oleellisesti tässä ajassa. Sanoisin, että tämä uraa uurtava Goljatti oli käynyt pieneksi tässä ajassa, kun sen hartialta modernin yhteiskunnan oletukset olivat rakentuneet. Internettarjoajien hinnat olivat laskeneet jopa merkittävästi halvemmaksi, eikä verkkojen suunnittelu, rakentaminen tai ylläpito enää ollut sitä huippua ja sitä uraa uurtavaa tekniikkaa, mitä haluttiin tutustua vapaa-ajalla. Pohdin, että oliko edelleen poikkeuksellinen nopeus ja yksi monista muista hyvistä ominaisuuksista statisten IP-osoitteiden helppo saatavuus Trinetin ainoita jäljelle jääneitä valtteja. Niin merkittäviä kuin ne olivatkin, tiesin edelleen niiden hyödyntävän vain murto-osaa asukkaista. Säännöllinen suurien mediatiedostojen siirto oli harvoin enää kenellekään tarve, eikä omien verkkosivujen rakentaminen ollut vuosiin samalla tavalla laajasti suosittua teknologisilla aloilla, kuten ne olivat vain yli vuosikymmen sitten, kun kaikilla
oli oma HTML-verkkokilke tai blogi. Hetken päästä, mielestäni sopivasti, aurinko pimenee. Vaikka aika oli siitä jättänyt, ei Trinet aikanaan ollut ilman rakkautta. Sen harvat puutteetkin tulevat unohtumaan, kun aika saapuu kultaamaan niitä muistoja. Joten nyt haluan kiittää Trinettiä, kaikkia, jotka ovat vapaaehtoistyötä sen eteen tehneet, ja ennen kaikkea Otaniemelle, joka sen synnytti. Tulkoon vielä 100 sen muista. Kiitos. Kiitos Sakari Ropponen erittäin kaunista sanoista, ja tosiaan monella varmasti herää muistoja asiaan liittyen. Lava on avoin virallisohjelman päätyttyä. Me ollaan iloisia, mikäli mahdollisimman moni tulee tänne kertomaan omia mietteitään myös. Sitä odotellessa seuraavaksi me haluttaisiin paljastaa tämä pysyvä muistomerkki, mikä tästä ollaan tänään Otaniemeen jättämässä. Me ollaan täällä Pyhällä maalla. Kukkulalla ylhäällä seisoo ensimmäisen teekkarin hauta, pronssikautinen kiviröykkiö, jonne ensimmäinen teekkari tarinan mukaan on haudattu 3000 vuotta sitten. Sittemmin hautariveen on ilmestynyt tänne mäen alapuolelle muita muistomerkkejä. Kun TKY muuttui AY-ksi, tänne pystytettiin TKY:n hauta, missä edelleen kokoonnutaan monina tärkeinä hetkinä vuoden eri päivinä. Ja täältä löytyy myös Tampereen teknillisen yliopiston ylioppilaskunnan hauta, jolle kohtalo oli jotakuinkin vastaavanlainen kuin TKYlle, ja koska TTY oli aikanaan Otaniemen sivu, tämmönen, mikä silloin hieno termikin oli? Filiaali tämmönen, niin omaa sukua TKYnä hauta seisoo täällä meidän TK-haudan vieressä. Meiltä löytyy täältä Otaniemi Underground Broadcast Studio hauta System, kiitos tarkennuksesta, merkkaamassa aikaa, kun alkuperäinen OPS-yhteisö kuopattiin. Sitten se on ry:nä jatkanut kyllä sen jälkeen, mikäli jengiä ihmetyttää. Ja tänne on myös ilmaantunut tämmönen hautalaatta rivin toiseen reunaan. Eilen täällä oli toinen vastaavanlainen muistotilaisuus, mikä on meidän mielestä erittäin hienoa, että tämä yhteisö näyttää, että asia oli niin merkittävä, että muistomerkkejä syntyy peräti 2 kappaleen. Ja me ollaan myös iloisia kuulemaan, mikäli tähän osallistuneet haluaa vaikka myöhemmin tulla kertomaan siitä tarkemmin. Mutta tänään me jätämme tänne yhden hautakiven lisää. Ja tämä hautakivi yksinkertaisesti symboloi Trinetin tietä, joka alkoi vuonna 1986 ja päättyi tähän vuoteen 2026. Ja tämän kunnialle, eiköhän paljasteta täältä tämä hautakivi. Siinä se on. Luultavasti seuraavat 100 vuotta. Ainakin se painaa 100 kiloa, niin ei varmaan. Ja seuraavaksi taitaankin olla jo seuraavan ohjelmanumeron tai esityksen aika. Ja sitä varten minulla on kunnia kutsua lavalle vuoden 2026 lukkaridirektööri Into Almiala. Arvon juhlaväki, esittelen teille vuoden 2026 lukkaritoimikunnan lauluyhtyeen. Tervetuloa. He esittävät teille tänään teeman mukaisesti hautajaislaulu.
joku ympäristön turmelu laittaa sinne elektroniikkajätettä maahan. On se betonin valaminenkin. Jos on ROS-standardien mukainen, niin haitta on hyvin pieni. Seuraavaksi, kunhan saamme tämän haudan tästä suljettua, niin mikäli teillä on muistohautakynttilöitä, kukkia, mitä tahansa, mitä haluaisitte tänne haudalle jättää, niin tila on teidän. Hienoa. Tervehdyksiä voi toki jättää myöhemminkin, mikäli niitä vielä sattuu löytymään taskujen pohjalta. Ei hätää. Tässä tilaisuudessa ei ole kiire mihinkään. Seuraavaksi, kuten käsiohjelman pöydältä noutaneet huomaavat, on vuorossa hiljainen hetki sekä yhteislaulu. Yhteislauluna toimii Ikuisen teekkarin laulu, jonka sanat löytyy käsiohjelman taustapuolelta, mikäli se on jollekin tuntematon. Jos joku on vaikka pelkän Hesari-ilmoituksen perusteella täällä, niin sieltä voi esimerkiksi rujata. Käsiohjelmiakin ehkä muutama vielä on, jos muistuksissa semmoisen haluaa. Aloitetaan minuutin hiljaisella hetkellä. Mä lasken sen täällä päissäni ja sitten aloitan laulun. Voitte yhtyä siihen
mukaan asiaan kuuluvalla kunnioituksella. Ja lauletaan se NS kunnolliseen tapaan, eli ei nopeuteta viimeistä säkeistä. Talvi-illain tummetuessa, olin suojin me saavumme taas. Meidät tekniikka jälkeen on jättänyt, sen me tahdomme unhoittaa. Meidät tekniikka jälkeen on jättänyt, sen me tahdomme unhoittaa. Kuunnelma vain on diplomityömme, joka tenttimme vanhennut. Jo ruostunut harpikko käyttämätön, tussipulloihin mennyt. Jo ruostunut harpikko käyttämätön, tussipulloihin mennyt. Aina tekkari polvien uuten, ohi pöytämme käyvän näen. Mutta meillä ei voima enää kylliksi heidän joukkoonsa liittymään. Mutta meillä ei voima enää kylliksi heidän joukkoonsa liittymään. Viinilaseissa ilkkuen päily, meitä kutsuen kuohuillaan. Pois murheemme tahdomme karkoittaa, äly pois mitä maksoikaan. Pois murheemme tahdomme karkoittaa, äly pois mitä maksoikaan. Ja kun Integer viitee meille, kerran viimeisen lauletaan. Silloin ikuisen tekkarin haudalle olut tynnyri nostetaan. Silloin ikuisen tekkarin haudalle olut tynnyri nostetaan. Kiitos. Ja nyt seuraakin illan viimeinen ja kenties paras osio, ollut tarjoilu. Tynnyri on nostettu haudalle, täältä voi hakea, meillä on mukeja sitä varten. Tää tynnyri on ehkä vähän pieni, mutta ei se hätää, koska meillä on täällä paikalla myös 30 litran kegi lisää kaljaa hanassa. Sieltä riittää varmasti kaikille halukkaille. Että, jos Anni tuo sieltä mukeja, niin ensimmäiset ja janokkaimmat voi tulla täältä hakemaan ja loput voi mennä sinne
Hanalle sitten jonottamaan. Eikä mennä. Katsotaan, teille tulee ihan tämmöset kulmakin. Mitä sitä avataan? Mä en oo ikinä käynyt. Niin tulee toinen vielä. Panilon naapurissa. Pitää pistää mieleen, että mikä muotoinen hauta. No niin, tulee ihan. Se saa ihan läikkyäkin, se on ihan. Potkimalla tuotu fotokaari. Vähän siltä vaikuttaa. Meiltä löytyy myös alkoholitonta olutta ja gluteenitonta olutta ja alkoholitonta gluteenitonta olutta. Mitä gluteenita alkoholita? Siitäkin oli. Ne on parempi. On tämmöinen surullinen syksy. Kiitos. Hei. Kyllä, jälkeen. Mä olin jo harvassa. Hei, onnittelut. Paikalla. Menikö läpi? Mä en sano vielä. Se on varmaan tosi mutta mun mielestä tekin on eri ikäinen. Se tuntuu oikein paljon tärkeämmältä asialta. Se oli niin hyvä, kun se... Hei, laittakaa kutsuun tekemään teijää. Paina sitä punaista nappia siitä. Kuinka sitten paikalla? Katsotaan, mitä tässä on. On työtä. Mun mielestä on Kyllä mä lähdin katsomaan. Mä just vuoden vaihteessa. Ja silleen 2,5. En olla puukko. Se oli hyvä, kun se oli niin houssa. Kenellä on puukko? Letterman Veitsijärmä linkkuveitsi. Samulla varmaan. Viittikö se Heidi huutaa Samulle? Samulla lähti se varmaan väriin. Se on tasaistekin kantaminen tänä vuonna. Etenkin kun ei ole se eri paikassa. Ei sitä laita. Siis tässä on jonosta. Ainakin se on se Tampereen. Se ehdotti, että mä laitan joku teidän nykyisen teijin, mutta teille ei tainnut Tampereen. Kun sitten on säästääkö markkaan, niin sillä on pintaa itse jossain ketalla myös. Anna teille kuvaa. Se laittaa ne hörät. Tämä on vähän työlästä. Kyllä mä pystyy ilman pojille. Se oli vaan tämän juusto. Tää laittaa omaa. Ihan silleen niinku, ihan se oli ihan ymmärtävää verrattavaa. mentiin, mä laitan veikkarit ja kylpytakki päällä täppälle syömään.
Se on yllättävän jotenkin tavallista. Joo, se on Siis tässä tulee Mikko Isolmisen ei tarvitse sanoa tosiaan meillä on täällä useampia puheenvuoroja jo jonossa, niin heti kun on kaljatuopit kädessä, niin voidaan kerääntyä kuuntelemaan sitten mitä yhteisöllä on tullut mieleen aiheeseen liittyen. pohja johonkin. Se on pohjaton museo. Se on sellainen, kun pohjaelämältä hävii, niin tosiaan, että se on pohjaton museo. Mikäli teillä on jo kalja kädessä ja odotatte mahdollisesti seuraavaa ohjelmaa, niin muistuttaisin, että tuolta Kaljahanan vierestä löytyy myös tapahtuman vieraskirja, jonne toivottaisiin myös erilaisia tervehdyksiä tai puumerkkejä tai muistoja, mitä nyt Trinetissä löytyy. Tätä paljon enemmän viittiötä. Kiitos. Ei se onko siellä Mistä? Joo, mä pidän tässä ensimmäisen lyhyen puheen, että mä oon ihan vaan 8 sivua kirjoittanut paperille, mutta en mä kaikkea sitä käy läpi. Mä olisin Mikko Salminen, mä oon varmaan osasyyllinen tai suurin syyllinen tämän Trinetin syntymiseen, mutta tämähän on niin tilaisuus tekee varkaan, että jos minä en, niin joku olisi varmaan seuraavana vuonna tai sitä seuraavana vuonna kehittänyt tämän saman. Ja toisin 10 vuotta sitten mun kaikki vanhat teekkarikalenterit, printatut MS-skedulet ja Outlook-sivut, että täällä saattaa olla päivämäärävirheitä tai jopa vuosivirheitä, että täällä on sitten aikalaisia, jotka voi korjata, jos täällä on virheitä. Teekkareiden pitää aina kulkea kehityksen kärjessä ja Trinet oli sitä kehitystä, mutta aikaisemminkin on ollut vastaavia. Mä tuossa katsoin vähän historiankirjoja, niin esimerkiksi vuonna 1949 on perustettu teekkareiden autokerho ja autokoulu. Eli siihen sodan jälkeen niin meillä ei ollut paljon autoja eikä ollut ajokortteja. Niin teekkarit totesivat, että jotta tätä maata saadaan vietyä eteenpäin, niin me tarvitaan autokerho ja autokoulu. Ja sen historiikki, se on ihan mielenkiintoinen, voitte katsoa sieltä, että mitä kaikkea siinä saatiin aikaa. No sitten jossain vaiheessa, kun jokaisella rupesi olla jo ajokortti, kun saapui Otaniemeen, niin katsottiin järkevimmäksi myydä, kun se oli 80-luvulla, niin se myytiin toimivalle johdolle se teekkareiden autokoulu, ja ne sai käyttää sitä nimeä 5 vai 10 vuotta sitten bisneksessä, ja sen jälkeen se muuttui jollekin toisen nimeksi. Näitä on muitakin vastaavia. Täällä on oppimateriaalituotantoa, kopiojuttuja, kaikki tällaisia meidän aikana, mitä tarvittiin, mutta kun aika ajaa ohi, tulee kaupalliset toimijat, jotka pystyy tekemään sen tehokkaammin. Samaten ravitsemuspuolella
TKY oli iso catering-firma jossain vaiheessa, nyt se hoitaa muut, jotka osaa tehdä se paremmin. Mä veikkaan myös alkoholin tislaamisen osalta, niin toi Rajamäki tekee se paremmin. Ja halvemmalla tänä päivänä kuin mitä Otaniemessä tehtiin aikoinaan, välillä syntyy kaikenlaisia katastrofeja. No sit meistä varmaan jokainen kokee, täällä on eri-ikäistä porukkaa, niin kokee, että se oma opiskeluaika oli niin kuin merkittävä, että silloin maailma muuttui ja tapahtui juuri ne asiat, millä tämä maailma meni eteenpäin. Mä uskallan väittää, että se 70-80-luvun väli oli muutamassa suhteessa merkittävä, mikä näkyy koko Suomen teollisuuden rakenteen muuttumisessa. Nyt pitää muistaa, että on olemassa tällainen kuin tuotekehitysvakio, eli jos joku asia toimii laboratoriossa, siitä menee noin 15 vuotta, että siitä tulee market breakthrough. Jos haluatte kuulla lisää, niin ensi vuonna mä opetan taas tuolla Elekin Project Work A-kurssilla, niin voitte tulla sinne kuuntelemaan lisää tästä innovaatiosta. Ja vaan vinkkinä, kun tämä avoin yliopisto, niin siinä voi tulla myös vanhemmat kuuntelemaan näitä. No siis puolijohteiden integraatio oli päässyt jo hyvää vauhtia, alkanut 60-luvulla. Vuonna 1972 tuli Intelin 4004, josta voidaan sanoa, että digitalisaatio alkoi, eli ensimmäinen monikäyttöinen prosessori. Ja sitten kun mentiin 70-luvun loppuun, niin muutamassa vuodessa tuli niin kuin 8, 16 ja 32-bittiset prosessorit, eli se laskentateho niin kuin siinä suunnassa kasvoi, plus että kellotaajuudet kasvoi. Niin siinä tapahtui niin kuin 2 dimensiossa sitä vauhdin kasvamista. Samalla tuli sitten C-kieli ohjelmointiin, ettei nuoremmat ei varmaan tiedäkään, että ihminen voi kirjoittaa 8 eri assemblerilla opiskeluaikana harjoitustöitä, missä ei ollut mitään järkeä. Sen jälkeen tuli tämmöiset kielet, millä pystyy porttaamaan näitä. Nämä tuli kaikki siihen samaan aikaan 78-luvun taitteessa. Analogiapiirit nopeutui, päästiin gigahertsitasolle, saatiin radiolinkkiä, saatiin satelliittitekniikkaa, joka muutti sitten niin kuin tiedonvälitystä merkittävästi. Kuitu tuli. Voidaan sanoa, että täällä Otaniemessä esimerkiksi tehtiin Suomen ensimmäinen optinen videonsiirto kuidulla, siis meidän kaupallisessa järjestelmässä, eli tuo OPSI, niin oltiin siinäkin kärjessä. Sitten ensimmäiset henkilökohtaiset tietokoneet rupesi ilmestymään. Ensin oli rakennussarjoja ja sitten niitä rupesi saamaan massatuotteena siinä 80-luvun puolessa välissä. Sitten tällainen merkittävä muutos oli, että IBM oli aivan helvetin iso firma ja joka firmassa oli iso IBM-kone. Sitten tuli tällainen pieni Massachusettsilainen firma kuin Digital Equipment Corporation, joka rupesi tekemään taas osastokoneita, joka hajotti niin kuin se IBM-markkinan ja rupesi tulemaan hajautusta. Siellä on tietysti ARPANETit ja muut takana, mutta ruvettiin ymmärtää, että tämä niin kuin laskentateho kuuluu kaikille ja voidaan jakaa sitä eteenpäin. Ken Olsson oli toimitusjohtaja ja hänen kuuluisin lause on varmaan kaikki muistaa, mikä se on. Kuka helvetti haluaa tietokoneen pöydälleen? Dekki ei koskaan lähtenyt mikrotietokonebisnekseen ja se oli niin kuin niiden tuho sitten. No me haluttiin tietysti olla Otaniemessä ajahermolla kaikissa tässä muutoksessa ja viedä tätä kehitystä eteenpäin. Me pikkasen ajassa taaksepäin, eli lähdetään tuosta Otaradiosta, joka oli siis lankaradio. Täällä oli jokaisen soluseinällä. Se on nyt kokoinen buksikaiutin, missä oli vipu, millä sä sait kuunneltua Ylen ykköstä, Ylen yleisohjelmaa, rinnakkaisohjelmaa ja sitten siellä oli Otaradion toimittavaa ohjelmaa, siis tuotettu ohjelmaa ja musiikkia. Ja sitten se oli tämmöinen pakkokanava, että kun tuolla painoi nappia tuolla alakerrassa, niin kaikki kuuli sen saman viestin, että jos tuli joku televisiolupa tarkastaa, niin siellä painettiin nappia ja sanoi, että lupalaput esille, niin ei tule mitään ongelmia. No sieltä on lähtenyt semmoinen henkilö kuin Ilpa Martikainen, kenellekin perustaja, eli syntynyt merkittävää innovaatiota. Niillä on, katoin tuossa niiden tuloksen, ne tekee 43 miljoonaa liikevaihtoa ja 9 milliä voittoa, niin voi sanoa, että aika hyvä. Sitten täällä 79 oli peruskorjaus noissa taloissa tuossa ja lankaradioverkkoa piti uusia, niin Pekka Virrala tuossa niin vaati, että sinne vedetään kunnon kaapelit, eli tämmöinen Jamak-instrumentointikaapeli niihin kaiuttiimiin, että saadaan niin kuin hyvä äänenlaatu. Mä palaan viimeisessä kappaleessa tähän Jamak-kaapeliin, että
Et se oppi kaikille, että jos teette jotain, niin tehkää helvetin laadukkaasti. No sitten oli syksy 82. Etelä-Suomessa näkyy siis 2 Ylen televisiokanavaa, 2 kanavaa. Ja sitten Tallinnan TV, jossa oli antenni tuonne Tallinnaan päin. Sitten puuttui ääni, koska se äänen taajuus oli eri kohdalla kantoaaltotaajuudesta, että sitä ei voinut täällä katsoa, tai siinä voi katsoa, mutta ei kuunnella. Ja se näkyy tietysti mustavalkoisena, koska niillä oli eri värijärjestelmä siellä. No tähän aikaan ruvettiin miettimään sitten, että kaapeli-TV-verkko, 2-suuntainen kaapeli-TV-verkko, missä voidaan siirtää dataa eteen sun taakse. Ja mä satuin asuun tuossa 576 solussa. Meillä oli Otaniemen Teekkarikylän alueen 2 ainutta väri-TVtä. Et miettikää sitä, että samassa solmussa meillä oli sellainen Halosen Jari, joka oli lievästi tekniikkoulu, niin se osti itselleen toisen ja pakotti meidät muut ostamaan se toisen telkkarin. 5 kaveri ostettiin toinen telkkari. Niin siitä alkoi muutos, siis tämä on kesällä syyskuussa 82, niin täällä on siis alkoi väri-TV-kausi. Sitten 3.3.83 Hopes syntyi, siinä saatiin Nokiaa, Helkamaa, Telesteä auttamaan meitä ja se kantava voima oli siinä, että seuraavan kesänä oli ensimmäiset yleisurheilun MM-kilpailut täällä Otaniemessä ja tää oli toi kisakylä. Niin sen varjolla saatiin pummattua sitä kaapelia niin paljon, me vedettiin kaapelit tästä ihan tuonne Otahallille asti ja rakennettiin se verkko kesän aikana tänne. Sitten vedettiin kamat rullalle ja syksyllä vedettiin koko perhekylä niillä samoilla kaapeleilla. Täytyy sanoa, että oli erittäin edullinen. PRK toimi työtä tekevänä yksikkönä. Me siinä muutaman kaverin kanssa johdettiin ja tosiaan suuri osa tavarasta, no käytössä katsoen voi sanoa, että kaikki saatiin ilmaisiksi. Telestelle jouduttiin jotain maksaa. Siinä oli professori Martti Tiuri oli Telesten hallituksessa, että saatiin vähintään hyvät alennukset siitä. Meillä oli sitten live-striimi, että me oli suora linkki Stadikalle, että täällä näkyy suoraan mitä siellä muut teki. Et joku totesi yhdessä olympialaisissa ennen sitä ei ollut tällaista mahdollisuutta, että oltiin taas ajan hermolla. No sitten tietysti kun täällä jouduttiin kaivamaan tuosta tuonne ja Jämerän tai kun tuo Otakaarikin katkaisee poikki, niin sehän nyt ei tänä päivänä enää onnistuisi, mutta siihen aikaan oli tämä hoitokunta. Suomessa on ollut 3 hoitokuntaa, eli Suomenlinnan hoitokunta, Saimaan kanavan hoitokunta ja Otaniemen hoitokunta. Eli tämähän ei ollut Espoota, vaan tämä oli valtio Espoon sisällä. Ja päätökset teidän rakentamista kaikesta hommasta, niin sen teki Eera Hildén, joka istui tuolla olevassa hoitokunnan rakennuksessa. Eli Espoon byrokraatit ei päässyt häiritsemään meidän toimintaa, eikä Espoon poliisikaan. Ja meidän piti vetää kaapeli tuonne Otakaari Vitoseen, että me saadaan kuituyhteydellä toi 2 satelliittikanavaa tänne, niin mä menin sen Hildénin kanssa juttelemaan ja sanoin, että pitäisi katkaista toi Otakaari. Siinä meni siis bussit 195 ja joku toinen linja siinä, niin Hildén sanoi, no kaivattaisiin se 40 senttiä syvälle, mihin se kaapeli pitää laittaa, ja sitten se toimitti meille sellaiset levyt, mitkä pantiin päälle, että bussit pystyy autota, ja sillä aikaa kun me kaivettiin se, ja tuolla varmaan jossain se putki menee vieläkin tuo maalla, jos lähti settimään, että tällä tavalla näitä tehtiin. No me saatiin sitten no mulla on herätyskello näköjään, että auringonpimennys tulossa. No sit me saatiin 1158 metriä optista kuitua tuolta Helkamalta ja me vedettiin tuosta Servimökistä alkaen 2 eri suuntaan se, niin että saatiin sähkölafkan katolla oleva satelliittiantenni käyttöön. Siihen aikaan satelliitit oli pikkasen heikkotehoisempia kuin nykyään ja se oli 7-metrinen antenni, mikä Tiuri oli saanut Telesteeltä, mutta sillä ei ollut mitään tutkimuskäyttöä. Ne sanoi, että otatte tosta noin, me saatiin Telesteeltä siihen ne mikroaalto-osat ja vedettiin se kuitu. Ja sen verran kiire oli sitten, että sinne ehditty liittimiä laittaa silloin sunnuntailtana, kun me saatiin valmiiksi. Että siinä Knutilan Timppa veti partakoneen terällä sen kuidun pään poikki ja osoitti sen suunnilleen sinne boksiin, se oli siis analogista videosiirtoa, niin osoitti sinne boksiin ja sitten siihen vedettiin jesariin päälle ja sitten joku kuunteli tuolla toisessa päässä ja soitti radiolla, PRK oli radiopuolella täällä, niin vaihtoi tietoa, että no nyt näkyy, vähän kohina, nyt näkyy. Ja sitten se jäi väliaikaiseksi 2 viikoksi se homma, kunnes se lähti kuitenkin kuitu taipumaan siihen jesarin alla ja se meni pieleen. Mutta sitten me saatiin siitä Sky Television, jossa oli niinku musiikkiosuutta paljon. Sitä teekkarit tykkäsivät. Meillä oli toi TV5 ranskankielinen tänne ja sitten me saatiin toi
Tallinna uudelleen koodattu niin, että siinä oli ääni. Ja kun meillä oli tietysti nämä halvimmat telkkarit, mitä on olemassa, niin oli käytössä, niin Suomessa oli vain peruskanavia, onko se 5 johonkin 11. Ja täällä aina käytettiin vain joka toinen kanava, ettei ne aiheuta häiriöä. Ja kun meillä ei ollut varaa kenelläkään ostaa se telkkareet, missä on nämä kaapeli-TV-kanavat, niin mehän vedettiin joka kanavalle ne ohjelmat. Ja juttu kiiri sitten ihan tuonne Turkuun asti. Telestä tuotekehitysjohtaja Ilkka Ritakallio tuli tänne 2 kaverin kanssa mittaamaan, että miten tämä on mahdollista, että kun olisi speksannut ne laitteet niin, että ei tämän pitäisi toimia. No Pekka oli sen verran konservatiivisesti suunnitellut tämän verkon, ja vaikka me jouduttiin vähän rikkoa suunnittelusääntöä tuolla lopussa kun loppu rahat, niin siellä ihan niin kuin Haasin perälläkin, niin siellä näkyy joka ikisellä kanavalla 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, niin saatiin kaikki toimimaan. Taas se laatu, muistakaa pojat se laatu, pojat ja tytöt. Jonkun verran oli sitten omaa tuotantoa ja toivon mukaan ne OPSI-arkistot on jossain digitoituna. Et ehkä klassikkona mä nostan ylös, onko kaikki nähnyt Oomi-makkara-videon? Ne, jotka ei ole nähnyt, niin menkää nettiin, kirjoittakaa Oomi-makkara, se varmaan löytyy useammasta paikasta, mutta se on niinku klassikko, missä opetetaan sähköenergian käyttöä ruoanvalmistuksessa. No sit siinä TV-toiminnan ohella koko ajan mietittiin, että miten tämä data saadaan tässä siirtymään. Että korkeakoulu oli sellainen vanha datavaihde ja mietittiin, että pitäisikö meidän tehdä tänne datavaihde. Sitten oli tuo kaapeli-TV-verkkokäyttäminen ja sitten kolmas oli, että ruvetaan Ethernettiin, eli mitä nyt kulkee nimellä LAN, eli IE 802.3 standardin mukaista verkkoa rakentaa tähän. Ja jos siihen aikaan PC maksoi 10 tonnin, 10 000 markkaa, niin se, jos se olisi liittänyt siihen Ethernettiin, niin se olisi ollut joku 4 tonnia lisää. Eli nämä oli ihan päättömiä. Siis 10 tonni oli siihen aikaan tuonne valmistuneen diplomi-insinöörin palkka, siis bruttopalkka. Niin tämä kuvaa niin tätä hintatasoa. No sitten oltiin modemeilla yhteydessä. Eli semmoinen pieni boksi ja 300 bittiä tai 1200 bittiä. Korkeakoululla oli sitten joku 10 modemia siellä. Ja Elisalla, eli silloisella HPYllä, niillä oli velotus per puhelu. Eli riippumatta puhelun pituudesta sama velotus. Ja sehän tarkoitti sitä, että 2 aikaa iltapäivän kannatti panna se modemilinja päälle, että sä pystyt loppupäivän tekemään työtä ja sama lasku. No sehän tarkoitti sitä, että eihän systeemi päässyt kukaan sisälle enää, kun siellä oli kaikki linjat tukossa. Ja tästä ruvettiin sitten miettiä, miten tästä päästään eteenpäin. PRK:lla oli PRK-84-projekti, missä tehtiin omaa mikrotietokonetta. Myöhemmin sitten tietysti kaupalliset pääsi siitä ohi ja sitten meillä oli modemiprojekti, se oli Niemisen Jarmo oli töissä Nokialla, me saatiin Nokialta se mikropiiri ja siihen suunniteltiin sitten modemia, tehtiin teekkareille nippumodemeja. Sitten ehkä niin kuin merkittävin juttu tämän Trinetin osalta oli se, että 84 ruvettiin miettimään, että kun kopiokoneisiin työnnettiin rahaa, että saadaan kopioita, tällaisia kolikkokoneita, että nyt tähän pitää saada jotain älyä, että ruvetaan joku magneettijuovakortti laittaa tähän näin. Ja sitten se rupesi paisua se juttu ja paisuu. Ja sitten loppujen lopuksi 85 käynnistettiin tällainen OTA 2000 projekti, missä kehitettiin siis älykortti, mikä toimi luottokorttina, anonyymi pikkuraha, autentikointi, avain fyysisiin tiloihin. Ja tällaista ei ole vielä maailmassa kukaan muu vielä tehnyt, ja tästä on siis 40 vuotta, että me oltiin pikkasen niin aikaa edellä. No sitten kun tavoite oli tarjota digitaalisia palveluita ihmisille, niin tarvittiin tietoliikenne. Ja mehän todettiin, että mehän pannaan tämä projekti maksamaan se tietoliikenne, me saadaan teekkarikylään tietoliikenne. Me ei saatu ihan kaikkea upotettua siitä, mutta merkittävä osa niistä kustannuksista, mitä siinä alusrakentamisessa, niin ne maksoi sitten 13 suomalaista yritystä ja Business Finlandin edeltäjä Tekes. Ja siinä vedettiin niin tässä on vielä pitää muistaa jo se, että kun me päädyttiin tähän nykyisen LAN-standardiin, silloin vielä IBM teki tällaista token ringiä ja kaikki IBM:llä töissä olevat kaverit ilmoitti täällä että toi LAN-standardi, se Ethernet, niin se kuolee vuodessa ja IBM voittaa koko maailman, mutta onneksi siinäkin kävi toisinpäin. No sitten rinnalla, kun tätä OTA 2000-projektia ja tätä niin teekkarikylän verkkoa vietiin, niin oli Otaniemessä oltiin yhdistämässä TKK, VTT, VTKK, Valtion tietokonekeskuksen tämä tekninen laskenta, eli nykyinen CSC ja teknologiakylä. Ja kun siinä ei kukaan muu halunnut projektipäälliköksi, niin mä menin siihenkin sitten projektipäälliköksi. Oli siis sivutoiminen homma ja siinä vedettiin sitten taas
kaapeleita ja kaapeliputki Otaniemeen, että osa putkista niin saatiin tilattu, että toi TKK teki. Ja mä yhtenä päivä kävelin sieltä Tekniikatien reunaa ja siinä oli oja auki ja mä huomasin, että siinä on niinku HPY-miehet tekemässä hommia. Ja mä sitten kysyin, että kuka tässä on niinku aluerakennuspäällikkö ja mä sanoin se kaverin nimeä. Mä sanoin, että voitaisko me vetää putket tuohon ojaan, niin me rakennetaan tästä Otaniemen alueverkkoa. Sitten se kysyi, että onko teillä luvat kunnossa? Että Suomen laki vaatii sen, että jos sä siirtät kiinteistön rajan yli dataa, siis ei puhetta, dataa, niin se vaatii niin kuin valtioneuvoston luvan. Sä oot teleoperaattori silloin, jos teet tällaista. Mä sanoin, että siis, että niin kuin Helsingin yliopisto, jolla oli kanssa rakennuksia kytketty toisiinsa, siis siellä niin kuin kuparikaapeleilla, niin ne rikkoo lakia. Sanoin, että juu, kyllä ne rikkoo lakia, että pitää olla valtioneuvoston lupa, että saa tämmöistä toimintaa harrastaa. Mä en tosta tiennyt, enkä mä tiedä vieläkään siitä mitään, että mä en ole koskaan kuullut sun puhuvan tosta noin. Sitten se sanoi, että nyt tässä on vähän tämä ongelma, että jos teidän putki pannaan tähän ojaan ja hänen esimiehensä kysyy, mitä sinne tulee, niin mitä hän sanoo? Mä sanoin, että sinne pantiin putkia. Joo, loistava idea. Me vedettiin samaan ojaan putket sitten niin kuin monta sataa metriä yhteistä putkitusta siellä ja sitten me myöhemmin vedettiin sinne sukelluspullolla paineilmalla, ammuttiin narut ja vedettiin kaapelit sinne ja saatiin sitten nämä yhdistettyä toisiinsa kuidulla. Et se oli niin kuin hieno hetki, että HP oli tässä mukana. No sitten tässä on toi Jukka Mäkelä, oli silloin TK-hallituksen puheenjohtaja, oli myöhemmin Espoon kaupunginjohtaja, niin se muistutti mua tästä liikkumisvaarasta Otaniemessä. Hän korosti TK-hallitukselle sitä, että täällä ei kannata liikkua iltasi ulkona, varsinkaan kännissä, koska Salminen saattaa pistää kaivamaan ojaa. Muistankin sen, että tuolta kulmalla, kun mennään TF:lle, siis mennään tuon urheilukentän kulmaan, sieltä lähtee sinne maanalaisiin käytäviin, siellä on ovi, niin siitä piti saada sille kuidulle pätkä. Ja mä olin sitten illalla kaivamassa ja sitten kaverit tuli pienessä hönössä tuolta Dipolista jostain bileestä, niin mä otin sit vaan kaverin niskasta kiinni, että kaiva 30 senttiä. Mä sain kaivettua 6 metriä helvetin kovaan maahan ihan niin kuin tunnissa sitä, kun mä otin sitten lumalaisen mukaan. Tän Mäksy muistaa, että se kertoo sitten, että kannattaa varoa salmista tai yleensäkin liikkumista ulkona täällä. No sit siihen ostettiin Hirschmann, näyttää olevan vieläkin firma voimissaan, tekee siis teollisuusluokan Ethernettiä ja muita tietoliikenne roippeita, niin ostettiin sieltä sitten laitteet, millä päästiin tuohon TKK-verkkoon kiinni. No sitten kun te kuvittelette, tuo maan alla on pommisuoja, niin ne ensimmäiset seinät on 70 senttiä. Ja sitten siinä on toinen seinä, joka on 70 senttiä. Ja sitten löytyy kaapeliharina, että toisesta päässä samanlainen juttu. Ja mä palkkaan sitten jonkun firma poraa se reijän, ja sehän menee siis ihan hyvin, kun se pitää tehdä tämän kokoinen reikä, tuollainen 10 senttiä halkasijalta. Sehän menisi ihan hyvin, jos siellä olisi rautoja vaan poikittain. Mutta siellähän tuli myös täysin pitkittäin rautoja, että kun se porasi sinne sisään, niin se tulikin rauta vastaan, että se ei ole mennytkään läpi. Se kaveri teki varmaan, se oli kiinteähintainen urakka, että siinä meni varmaan 10 kertaa niin paljon aikaa kuin mitä se oli suunniteltu, mutta totesin lopussa, että no, tuettiin tekkareiden toimintaa tässä. No sitten sitten tullaan siihen Jamakkiin takaisin. Joo. Ja sitten kun me oltiin saatu kuitu tänne ja ruvettiin laajentaa tätä verkkoa, niin nyt meillä oli laadukkaat kaapelit tuolla, kun oli 6 vuotta aikaisemmin rakennettu Jamakilla ne äänentoistokaapelit, niin niitä ruvettiin käyttämään sitten, että sinne laitettiin noita päätepalvelimia ja jopa suoraan kytkettiin joitain tietokoneita, oli muutama tietokone sitten tähän Ethernettiin, eli pystyttiin hyödyntämään laadukasta seinäkaapelointua ja siitä mentiin sitten eteenpäin. Sitten ylioppilaskunta osti tämän projektin puitteissa se Otax-tietokoneen, tai siinä meni muutama versio, kun ei kaikki ihan toiminut siinä, mutta saatiin sitten Sanin työasema toimimaan ja siellä oli sitten nyyssiä ja kaikille teekkareille luotiin ensimmäisen kerran Fuxit sai jokainen sähköpostiosoitteen ja käyttäjätunnuksen, niin siitä lähti tämä sisällön tuotanto liikkeelle. Ja sitten tämä on tietysti hyvä lopettaa tämä lyhyt puhe siihen, että 1993 mä löysin sen artikkelin vielä. Siitä on todennäköisesti, mä veikkaan, että 1991 oli IE Spectrumissa artikkeli, että MIT ylpeänä ilmoittaa, että heillä on postdoc-asuntolaan saatu Ethernetti. Et sen artikkelin mä löysin, että 1993 ne sanoi, että siellä on niinku Fuxeillekin Ethernetti, ja me oltiin siis 6-7 vuotta ennen niitä.
niin harvoin on niin kuin työasioissa tuulettanut polvilla liukuen olohuoneessa. Kerran niinkin. Et siinä, että aikansa kutakin ja täällä on hienosti viety asioita eteenpäin ja tästä olisi voinut varmaan 6 tuntia kertoa kaikki niitä kommelluksia, mitä tuossa matkan varrella. Ollaan mieluusti myöhemmin. Joo, niitä voin kertoa lisää. Ja tää on nyt onneksi nauhoitettu, että tätä voi panna sitten YouTubeen, niin tulevillekin sukupolville vähän historiaa tästä. Ei muuta kuin viekää asioita eteenpäin. Joo, tänään tuli vielä viesti Olli Klemola, Puolustusvoimien entinen tutkimuskeskuksen johtaja, niin se pisti lyhyen viesti. Moikka Mikko, voi hitsi, en pääse, olipahan se oma aikanaan. Pasin kanssa tehtiin kytkentöjä Jämerätaipaleen kämppi ja samassa yhteydessä irrotettiin keskusradioon huonekohtaiset kaiuttimien piuhat. Kaiutinpöntöistä löytyy jo kaikkea kummallista, mitä vuosien mittaan jotkut olivat hukanneet aina käytetyistä kortongeista kananmuniin. JMT3 kellarissa ahtaassa kaapelikuilussa on monta reikää järjestelmäkaapeleille. Ne ovat minun ja Pasin tekemiä. Otatiedon iskuporakoneen isku ei toiminut ja terä oli liian lyhyt. Siksi piti toiselta puolelta porata vastaan. Kesti tovin ennen kuin reijät saatiin kohtaan. Hienoa. Kiitos Mikko erinomaisesta historiakatsauksesta. Tosiaan sana on vapaa. Seuraavaksi Emil oli ilmoittanut, että haluat sanoa sanoja, niin ole hyvä. Ai, heti vaan. Okei. Mä voin myös sanoa. Jes, mä oon Emil. Mahtava nähdä teitä täällä näin paljon muistamassa Trinettiä. Mä mietin tossa mitä mä sanoisin ja en varautunut näin nopeaan sanomiseen, mutta jos nyt näistä lonkat lähtee. Täällä meillä on Trinetti, jossa lukee, että 2026. Meillä on täällä toinen laatta, jossa ei lue päivää. Nimenomaan kyseessä on se, että Trinet ei ole oikeasti kuollut. Eli Trinet edelleen reitittää dataa, edelleen kulkee dataa, edelleen IP ovat kytkettynä. Ja todennäköisesti näin on vielä toiminnassa seuraavat aika pitkä vuotta. Eli muun muassa Huasin ja AY:n taloautomaatio riippuu näistä. Eli Trinet ei ole kuollut vielä, vaikka niin täällä muistetaan. Ja toivottavasti se ei tule koskaan kuolemaankaan. Ja meillä on mahdollisuus muuttaa tätä asiaa, että no AY on sopinut 6 vuoden sopimuksen. Se ehkä pysyy tai ei pysy. Jos se pysyy, niin toivottavasti sen jälkeen voidaan ottaa jotain parempaa kuin DNAn huonompi. Ja päästään taas sitten sinne kehityksen kärkeen. Koska tällä hetkellä se on jossain tekniikan kehtoon jossain Jyväskylässä, missä opiskelijoilla on 2,5 gigan yhteydet, kun meillä on vain 200 megan 90-luvun tapahtuma. Mutta kuten eilen sanoin, 90-luku on toivon ja eteenpäin katsomisen aikaa. Ja mä toivon, että myös me katsotaan kaikki eteenpäin. Olette sitten muistamassa täällä kuollutta Trinettiä tai muistamassa edelleen olemassa olevaa ja ehkä tulevaisuudessakin olemassa olevaa Trinettiä, niin tärkeintä on muistaa niitä, että me ollaan tehty yhdessä jotain tosi mahtavaa. Ja täällä on ihmisiä, jotka on rakentanut todella uskomatonta settiä meille ja siitä mä haluan kiittää. Kiitos kaikille, että olette täällä muistamassa meille tärkeitä asioita. Kiitos. Kiitos. Seuraavana nykyinen hallitus halusi esittää terveisensä. Ylioppilaskunnan istuvana, tämänhetkisenä siis hallituksen puheenjohtajana, haluan itse lausua ylioppilaskunnan ja hallituksen puolesta muutaman muistosanan Trinetille. Trinet olit uraurtavaa teknologiaa vuonna 1986, kun muu maa vasta arvaili, mitä internet on. Sinä olit jo Otaniemen asunnoissa opiskelijayhteisön itse rakentamana. Sinä olit monelle hyvin rakas. Kannoit gradut, yhteydet kotiin, ensimmäiset koodirivit ja ensimmäiset työpaikat. Ja sinut korjasi jäädä naapuri, ei asiakaspalvelunumero. Olimme sinusta ylpeitä. Ajat muuttuvat. Sinä et ole enää meitä palvelemassa, mutta ylpeys ei poistu. Eikä se,
että voimme sinua lämmöllä muistella. Kiitos Trinet, 40 vuotta eikä yhtäkään päivää turhaan. Ehdottaisin tässä kohtaa maljaa Trinetille. Niillä ollaan. Lepää rauhassa ja kukat onkin jo asetettu siihen. Kiitos. No sieltä, ole hyvä. Vuonna 1992 nuori teekkari, lappeenrantalainen teekkari Kauto Huopio kiipeili täällä Jämäräntaipaleella taloja ylös alas Arttu Laineen kanssa ja ihmetteli, että mitäs täällä on täällä verkko rakennettu. Siitä alkoi Lappeenrannan opiskelijaverkon Lnetin taival. Ja Trinet oli meille ehdottomasti esimerkki, mutta vielä myöskään viimeinen. Tampere aloitti suurin piirtein samaan aikaan opiskelijaverkkojen rakentamisen. Ja voi sanoa myöskin terveisiä Lappeenrannasta. Opiskelijaverkot elävät ja voivat hyvin. Lnet on nykyään, se alkoi itse asiassa siitä, että mehän katkaistiin korkeakouluun meidän valokuituyhteys. Ja tehtiin siitä haaroitus parin opiskelijataloon, mikä ei ollut aika ennen kuin puhelinvaihteet ja kaikki meni poikki, kun otettiin pari kuitua sitä käyttöön. Mutta tänä vuonna tilanne on se, että Lnet elää ja voi hyvin Lappeenrannassa. Lnet tarjoaa mustan kuidun palveluja Lappeenrannan kaupungille. Ja väittäisin, että paikallinen opiskelija-asuntosaatio on erittäin tyytyväinen siihen, että Lappeenrannassa on Lnet-verkko olemassa, eikä sitä ole missään vaiheessa ajamassa alas. Älkää tekään ajako Trinettiä koskaan alas. Kiitos Trinet hyvästä esikuvasta. Onkos muita sanoja? Tosiaan olutta on, että voit käydä täydentämässä laseja, täältäkin voi. Ja jos tulee mieleen sanottavaa, niin... Yksi pieni lisämikki, mutta sitten ei saa enää lisäsähköä. Itse sitä on luvattu. Mikäli vaikuttaa siltä, että juuri nyt ei ainakaan puheita ole enempää tulossa, niin kuten jo Henri äsken sanoi, olutta on. Se on täällä teitä varten. Ottakaa myös siitä niin paljon kuin haluatte, vaikka ihan kotimatkallekin. Me halutaan vielä kiittää tässä vaiheessa teitä kaikkia. Me ei oltaisi voitu kuvitellakaan silloin helmikuussa, että tästä tulisi näinkin suuri tilaisuus, ja ollaan tosi iloisia siitä, että kuinka monimuotoinen ja suuri porukka tänne me saatiin. Jos kaipaa, nyt ehkä siirrytään tämmöiseen vapaaseen seurusteluun. Jos jollain tulee vielä jotain sanottavaa, niin tietenkin lava on teidän, olut on myös teidän. Ja jos kaipaa jotain organisoidumpaa jatkoaktiviteettia, niin Smökissähän on tällä hetkellä meneillään Smökki Afterit ja Lentopallo Cup. Eli sieltä löytyy varmasti tekemistä. Mutta tässä kohtaa me vielä kiitetään teitä kaikkia, että te olette tänne tulleet tätä tilaisuutta kuuntelemaan. Kiitos. Teekkaritoiminnan edistämisrahasto on sponssannut tämän tapahtuman.